Nyt on aika kuulla Larin hullunkurinen laulu, jolloin Lari laulaa siis hullunkurisen laulunsa. Hetkinen! Hetkinen! Älä puhu enempää! Anteeksi, minulla on ilmoitus. Ohjelmamme korkean laadun varmistukseksi sekä edellisen hullunkurisen laulun pannukakkumaisesta lopputuloksesta johtuen. Ohjelmajohto on päättänyt kilpailuttaa muita esiintyjiä tähän osioon. Useiden laulujen joukosta valitsimme yhden perustuen kokelaan taiteelliseen näkemykseen ja yleispätevään soveliaisuuteen. Kiitos! Mitä sä tarkoitit? Tarkoitin, että hullunkuriset laulut on peruutettu toistaiseksi. Aijaa! No mitä mä sit pääsen irti tästä ansasta? Kyllä sinä jotakin keksit. Nyt on siis herra Lantun rakkauslaulun aika. Siis aika, jolloin herra Lanttu esittää rakkauslaulun. Hän burgerin vain halusi syödä, vielä pirteellän tahtoi myös hän. Mut kulla sai, hei, on liian myöhä, kassa tyttö sen selvittävän. Sä kertoi, et kiinni jo ollaan, tule päivällä taas uudelleen. No mies sen siihen sanoi, et moi vaan, pitää ootella siis huomiseen. Kun oot mun burgeri, mun nami burgeri, on sussa just on a, on sussa maku kun a, kun oot mun burgeri. Tossaan istui ja otti. Vähän taisi hän myös torkahtaa. Aamun valossa loisti yks kyltti. Halvalla herkkuja saa. Nyt olihan houkutus suuri. Kun nälkä maahan kurnimansa.